Olli Pöyliö, 17 numerolla, keskentä pohjapelaaja. Jalkapallo aloitin KP55 nappulaliikassa suunnilleen viisivuotiaana ja siitä on sitten vanhempien junnujen kanssa tullut pelattua. vähän vierähtänyt moni vuosi sitten siellä pallokerho aikana Kemijärvellä. Ropsissa aloitin viime vuonna. Lynxistä siirryin, oliko se nyt 2010 Ropsiin siinä alamereenessä 2011 vuoden ja nyt sitten edustuksen kanssa joulukuussa sopimuksen. Öö, ehkä ura hetki oli nyt maajoukkojen kanssa, kun päästiin Romaniaan pelaan kaksi ystävyysottelua. Siellä toisessa pelissä avauksessa ja toisesta vaihosta kentälle. Ja siellä pelit meni ihan mukavasti ja sitten lähdetään vaan lisää pelejä sieltä tavoittelemaan. Unelmana pian tietysti, että pystyisi jalkapallon parissa toimimaan mahdollisimman pitkään ja ammatikseen tekemään. No, on ainakin urheilijalle tosi ystävällinen, että kaikki palvelut on lähellä ja hyvin viihty, että talavia on oikeasti talavia ja pääsee jalkapalloonkin koskemaan talavella, että se ei ole sitä futsalin näköistä sitten. No, tosi taisteleva, periksi antamaton. Teknisesti kovia kavereita löytyy, nimimiehiäkin. Ne on ajaa huippuja, että ja pingopojat, kyllä, jää vastustaja kannattajat kakkoseksi joka kerta, kun ne lähtee kilpasille. Että. Se on tosi vaativa fanaattinen, että öö, kyllähän ne hyvin ottaa vastaan, mutta sitten pitää onnistua myös niissä näyttöpaikoissa, mitä saa, niin eiköhän ne ihan hyvin ota. Kannattaa pelejä tulla ehdottomasti katsomaan ja liikatasolla ehkä Rovaniemen parhaimpia, ettei monta löydy liikatasojoukkuetta missään lajissa, niin ehdottomasti katsomaan jokainen paikan päälle.